Juhlavieraat, nyt kun lounas on nautittu, on jälleen aika jatkaa seminaarin ohjelmassa eteenpäin. Seuraavaksi kuulemme lahjakkaan Emma Kuntsin musiikkiesityksen, jonka jälkeen lavalle nousevat Demarinuorten puheenjohtaja Mikkel Näkkäläjärvi ja Suomen Pankin entinen pääjohtaja Erkki Liikanen. Näkkäläjärvi ja Liikanen käyvät tulevaisuuskeskustelun ihmisoikeuksien, oikeusvaltion ja edustuksellisen demokratian ajassamme kohtaamista haasteista seminaarissa tähän asti kuultujen alustusten pohjalta. Nyt on siis musiikin aika ja sitten lavalle astuvat Mikkel ja Erkki. Oikein hyvää iltapäivää tänne SDP-seminaariin. Tulin teille soittamaan teoksen, jossa olen yhdistänyt Erkki Melarttinin kansanlaulun Sibeliuksen impromptu numero 4 ja sitten Lars Levi Lassilan sävellyksen Sotilaan laulu vuodelta 1918 sekä rauhanlaulun Puhevaldin hälytys ja sitten siihen loppuu vielä Sibeliuksen 6. Onhan nyt suomalaisen musiikin päivä ja Sibeliuksen syntymäpäivä tänään. Oikein hyvää loppuseminaaria kaikille. Kiitoksia.
seisomaan. Ottaa mikrofoni pois. Olipa hienosti valittu musiikki. Ajatellakaa, että meillä on siis Sibeliuksen syntymäpäivä ja tämä alkaa Sibeliuksen kuusella. Sibeliuksen kuusi ja hänen tunnetuin pianokappaleensa, eniten soitettu. On vain yksi tunnetumpi ja se on muuten Finlandia. Sibelius sävelsi sen Finlandian pianolla. Sitten tehtiin vasta muut sovitukset. Mutta Mikkel, mikä jäi aamusta mieleen? Aika paljon oli nimittäin ohjelmaa. No oli paljon ohjelmaa ja hyvää päivää tosiaan kaikille. Mutta eniten kyllä jäi mieleen puoluesihteeri Antto Rönnholmin aamun puhe ja erityisesti se loppu siitä, missä Anton arvioi sitä, että miten vuosisata myöhemmin keväällä 2019 meidän tehtävä ei ole sytyttää valoa torneihin, vaan suomalaisten sisälle. Ja totesi loppu vielä, että valo ei pala vain punaisena, sinivalkoisena tai kutsu suomalaisia ottamaan puoliaan. Se palaa kaikissa sateenkaaren väreissä ja kutsuu pois huutavista leireistä yhteen aaltoon, jossa ihmiset ovat niin vapaita kuin ihmiset ovat. Minusta aika hienosti sanottu. Pakko sanoa, että me oltiin samaa mieltä. Tuo oli kyllä hieno puhe aamulla. Ja sanoin, että tämmöisiä puheita on pitkä aikaa puolustelijoita kuullut tässä salissa. Ei, tämä ei ollut vitsi. Tämä oli ihan tämmöistä erittäin hyvä. Mutta ajateltiin jatkaa vähän tästä oikeusvaltiosta, niin katsoin sen jälkeen sitten, että mitä tuo ihmisoikeuksien julistus sanoo oikeusvaltiosta. Ja siinä sanotaan muuten näin, että heille on annettu järki ja omatunto, heidän on toimittava toisiaan kohtaan veljeyden hengessä. Se on muuten laittamattomasti sanottu, ja siksi täytyy onnitella tämän tilaisuuden järjestäjä, että tänne on kutsuttu ihmiset, jotka käsittelee myös muiden liikkeiden lähtökohdista sosiaalidemokraattia. Kyllä se kuitenkin on tärkeää, että ymmärretään myös mitä muut ajattelivat, jotta välillä otetaan yhteen, mutta voidaan sitten veljeyden hengessä myöskin sovitella. Mutta mitä haluaisin sinulta kysyä, mikä liittyy sitten näihin viime aikojen konflikteihin, törmäyksiin. Tässähän oli Rautatien torin molemmilla puolella erilaista porukkaa ja katsoi eilen televisiota, jossa sanottiin, että ei saa käsitellä hakaristia, eli käsitellä sirppiä ja vasaraa samalla, niin kun meillä on koko aamu käsitelty nyt sirppiä ja vasaraa, niin voisiko nyt käsitellä hakaristia? Miten sä ajattelet tästä tapahtumasta? Miten siihen pitäisi niin kuin reagoida? Mutta otan sitten toisen, joka on taas niin kuin vähän ehkä samanlainen ongelma, mutta toinen tapaus on tämä Envelehden konflikti. Siellähän pyörii vähän niin kuin samat tunnukset. Vielä sitten yksi kansalaisaktiivi, Hanna Huumonen, joka taitaa olla tälläkin, itse tarttui tähän ja vaikutti. Mitä tässä kuuluu niin kuin oikeusvaltiolle? Mikä kuuluu kansalaisille? Reagoidaanko näissä liikaa vai pitääkö ne ottaa vakavasti? No kyllä siinä mielessä pitää ottaa vakavasti, että tosiaan tällainen viha-aate, natsismi, kansallissosialismi, tavallaan jos sen lipun alle saa ihmisiä marssimaan tänä päivänä, vaikkei merkittävistä ihmismääristä puhutakaan, niin sinänsä vakavasti pitää ottaa. Ja tosiaan johdattelit tässä jo pikkusen niin kuin parin kysymykseen, jotka liittyy oikeusvaltioperiaatteeseen ja demokratiaan. Minusta Hanna Huumosen tapaus on siitä hyvä esimerkki. Et se on myös kysymys sananvapaudesta. Siinä on tapaus, jossa ollaan määritelty sananvapauden rajoja. Kun jos ajattelee suomalaista sananvapauskäsitystä ja vertaa vaikka yhdysvaltalaiseen sananvapauskäsitykseen, jossa ei sananvapautta oikeastaan millään tavoin rajoiteta, niin meillähän on se ajatus kuitenkin siitä, että pitää olla jonkinlainen vastuu. Kiihottaminen kansanryhmää vastaan on asia, joka on katsottu hyväksi perusteeksi rajata sananvapautta. Ja tämä oikeuskäsittely, missä oli Hanna Huumosta ja yhtä toimittajaa kohtaan ja monia muita kohtaan, niin lietsottu vihaa ja lietsottu massoja käymään kimppuun, niin tämä oikeuskäsittely, jossa sitten tekijät saivat ihan tuntuvia tuomioita, niin määritteli tätä sananvapauden rajoja. Ja minusta se on erittäin tärkeää osoitus siitä, että oikeusvaltio myös toimii tällaisessa tilanteessa. Kun meillä on olemassa säännöt ja meillä ei saa sanoa ihan mitä tahansa, niin se on niin kuin esimerkki siitä, että se myös toimii. Toinen on sitten tämä, mihin viittasit näihin natseihin ja tähän itsenäisyyspäivän nyt jo perinteeksi muodostuneeseen asiaan, että itsenäisyyspäivänä marssii myös tällainen joukko, jotka eivät kunnioita ihmisoikeuksia, eivät elä niin kuin näiden yleisten ihmisoikeuksien julistuksen periaatteiden mukaisesti, ajavat niin kuin toisenlaista aatetta.
Ja nythän tässä, tämä kiteytyi tänä itsenäisyyspäivänä siihen, kun oltiin kaivattu oikein hakaristit, niin kuin aivan hirvittävää nähdä Suomessa kaduilla hakaristeja tämmöisenä vuonna vieläpä. Ja, mutta se, miten poliisi toimi tässä, miten viranomaiset toimi tässä, niin oli mun mielestä hienoa. Siis se, että vaikka meillä ei ole näitä natsisymboleja kielletty lainsäädännöllä, niin poliisi otti ne pois ja totesi nyt, kun myöhemmin sitten kysyttiin, että millä perusteella, niin nyt näitä ihmisiä syytetään kiihottamista kansanryhmää vastaan. Tavallaan se, että itse kulkee sen lipun kanssa, niin on niin kuin itsessään asia, joka on tuomittava. Sinänsä tänä aamuna ykkösaamussa oli presidentti Halonen ottanut kantaa myös tähän, että pitäisikö näitä hakaristeja ja natsisymboleja, niiden käyttöä rajoittaa. Ja minusta tuo hyvin esiin sen, että jos siihen mentäisiin, niin me oltaisiin nimenomaan eurooppalaisessa valtavirrassa. Ja itse ajattelen sen vielä niin, että vaikkei se niitä syitä poista, niin se olisi tärkeä viesti ihmisille, että tällaisen aatteiden alla ja tällaisten aatteiden lippujen alla niin toimiminen ei ole sellaista toimintaa, mitä Suomessa halutaan nähdä. Joo, iso kysymys. Keskustelu varmaan tulee tästä jatkumaan. Onko Hanna Huumonen täällä paikalla? Ja hän on siellä ujosti. Tässä ison kamppailun, joo. Niin, kyllä se on ollut tietysti tämä Hannaan liittyvä tapaus, valtavan rohkea toimi ensinnäkin, että yksin lähtee, tai silloin demariopiskelijoiden puheenjohtajana lähtee tähän kamppailuun, kun arvasi varmasti sen, että kun rupeaa käymään taistelua näiden tahojen kanssa, jotka sitä vihaa levittää, jotka lähtee täysin erilaisista arvolähtökohdista, niin arvasi varmaan, että reaktio on ollut aikamoinen. Ja kun Hannan toiminta on muutaman vuoden on seurannut hyvinkin tarkkaan, ja sitä niin kuin rohkeutta, millä Hanna on toiminut, niin ei voi kuin hattua nostaa. Elämänsä ja niin kuin itsensä laittoi kyllä todella likoon tässä kysymyksessä. Ja se, minkä palveluksen hän teki tässä demokratialle, niin luulen, että sen niin kuin lopullisia tuloksia tullaan vasta tulevaisuudessa näkemään. Toiminta oli myös palkitsevaa, se onnistui. No nimenomaan. Minusta tärkeää muistaa se, että kyllä tämä verkkomaailma, niin se on pahan näköinen, jos se vyöryn alle joutuu, mutta sitten kun älykkäästi toimii tarkkaa suuntaa, mitä tekee pohjatyöt, niin voisit tehdä merkittäviä asioita. Ja se on musta lisää uskoa nuoriso-opiskeliikkeen ja kaikkien kansalaisten piirissä. Kyllä, ja ennen kaikkea se, että nyt tähän kysymykseen liittyen niin on niin kuin rajoja asetettu, niin se voi olla sellainen asia, mikä muuttaa niin kuin monen niin kuin esimerkiksi nuoren elämää siinä mielessä, että ensinnäkin se, mihin vihapuhe tähtää tietysti ihmisten vaientamiseen. Se on niin kuin yksi asia, mistä minusta kannattaa tämän 2018 vuoden Suomessa olla hiukan huolissaan, on se, että kun tätä painostuskampanjoita on ja vihakampanjoita on ihmisiä kohtaan, on sitten toimittajia tai tutkijoita, poliitikkoja, ihan tavallisia kansalaisia, niin ne tähtää vaientamiseen. Ja jos näihin ei puututa, niin ne voi onnistua siinä. Ja pahimmillaan, mihin tämä voi johtaa, on tietynlainen itsesensuuri. Ja se on jo demokratian kannalta kriittistä. Että jos tullaan siihen tilanteeseen, että meillä on toimittajia, jotka eivät uskalla kirjoittaa sellaista aiheesta, josta tietää, että herää niin kuin voimakas ryöppy vastaan. Tai jos meillä on poliitikkoja, jotka uskalla puuttuu epäkohtiin, vaikka tietäisi niiden olevan epäkohtia sen takia, että tietää joutuvansa vyörytyksen alle. Tässä meillä on ihan tavallisia kansalaisia, jotka eivät halua lähteä vaikuttamaan sen takia, että eivät halua joutua siihen maalitauluksi. Sen takia juuri näitä esitaistelijoita tarvitaan, juuri sitä yhteiskunnan oikeusvaltion itsepuolustusta, joka osoittaa sen, että näin ei voi toimia. Ja se voi olla parhaimmillaan ennaltaehkäisemässä sitä. Emme usko, että kaikki ne nettikirjoittelijat, jotka sinne nettiin menee kirjoittelemaan, niin välttämättä tajuaa ihan, että mitä ovat tekemässä. Silloin yhteiskunnan pitää lähettää selkeä viesti siitä, että mikä tämän homman juju on. Mutta sitten seuraavaan aiheeseen. Euroopan unionin yksi ehkä tärkeimmistä perusarvoista on oikeusvaltioperiaate. Mutta nyt kun katsotaan eri puolilla Eurooppaa, meillä on Puolan ja Unkarin tilanne. Romaniastakin on puhuttu, romanikin on lipumassa ikävään suuntaan. Niin mitä Erkki sanoit, mitä nyt tapahtuu? Onko tässä, sitoutuuko kaikki yhteiseen päämäärään Euroopan unionissa, eli oikeusvaltion puolustamiseen? Mitä pitää tehdä, mitä voidaan tehdä? Tämä on tosi iso kysymys. Itse asiassa jo ennen kuin me tultiin jäseneksi, niin EU:ssa käsiteltiin niitä ehtoja, millä uusimaa voidaan hyväksyä. Puhuttiin Keski- ja Itä-Euroopasta, siis meidän jälkeen tuleva aalto. Ja Kööpenhaminan huippukokouksessa nämä uudet ehdokasmaat sitoutuivat kunnioittamaan EU:n yhteisiä arvoja, oikeusvaltion periaatetta, ihmisoikeuksia ja kunnioittamaan vähemmistön oikeuksia. Ne on tehnyt tämmöisen sitoumuksen, siis ennakkoehtona ennen kuin neuvottelut alkoi. Kysymys on siitä, että tätä sitoumusta ei ole muutettu. Ja kun sitten tunnelma oli tietysti toinen, pitää muistaa, että kun oli vapautunut tästä neuvostopaineesta,
hakivat niin kuin ankkuria lännestä ja tulivat osa EU:ta sisämarkkinaa, niin kaikki oli niin kuin selvää. Se oli hyvin positiivinen valo. Mutta sitten vuosien mittaan tietysti niiden instituutiot on hirveän vahvoja. Perinteet on ollut niin kuin ohuita. Sitten on tämmöinen aalto tullut tämmöisiä oikeisto-ääriliikkeitä. Ja eihän EU voi sitä hyväksyä, että se tapahtuu näin. Ja nyt tässä on niin kuin kolme asiaa liikkeelle, jotka minusta on hyvin tärkeitä kaikki. Yksi ehkä pieni, mutta se on juuri nyt käsittelyssä, on se, että kun uusia rahoituskehyksiä hyväksytään, niin sidotaan oikeusvaltion periaatteen noudattamiseen. Tarkoittaa sitä, että jos siellä on itsenäistä oikeuslaitosta, itsenäisiä syyttäjälaitoksia, niin eihän petoksia vastaan voida käydä taistella. Korruptio on täysin hallitsematonta ja muuta. Ja sidotaan tähän ja Suomi tukee sitä pyrkimystä. Se on nyt käsittelyssä. Toinen on sitten se, että siellä on käynnissä niin kuin komission aloitteesta prosessi, jossa tutkitaan Puolan menettelyä. Että onko aihetta käynnistää sellainen prosessi, joka voi johtaa Puolan jäsenoikeuksien kaventamiseen. Pahimmassa tapauksessa voidaan osoittaa, että ne on noudattanut EU näitä perusperiaatteita tai rikkoo niitä, ja voi menettää määräajaksi myöskin äänioikeutta. Tämä on tosi pitkä ja vaikea prosessi, niin kuin ymmärretään, mutta se on käsittelyssä. Sen rinnalla käydään tällaista vuoropuhelua, jossa maat vertaa omia oikeusvaltiokokemuksiaan, ja mielenkiintoista on, että sellainen seuraava kriittinen vaihe siinä, tai yhteenveto tehdään Suomen puheenjohtajakaudella ensi syksyllä. No kolmas asia on sitten viitti Unkariin, ja Unkarin suhtihan Euroopan parlamentti on ollut aktiivinen. Mia Petra oli täällä, mutta ei enää. Ne on käynnistänyt oikeastaan saman prosessin, että jos ei tuomioistuinten riippumattomuutta turvata, jos ei voida luottaa oikeusvaltion periaatteen noteuttamiseen, niin täytyy näihin jäsenoikeuksiin puuttua. Musta on hyvä näin, ja meidän pitää sitä tukea, ja pitää myös muistaa, että näissä maissa kuitenkin EUn kannatus on vahva. Että EUlla on myöskin uskottavuus. Siitä täytyy olla vain johdonmukainen, selkeä ja edetä lakien mukaan. Mutta iso kysymys. Mulla olisi vähän se, jos mentäisiin tähän nuorisoasiaan ja tulevaisuuteen, niin täällä kun oltiin, niin katselin vähän noita äänestysprosentteja. Että miten nuoret äänestää tällä hetkellä. Kunnallisvaaliluvut oli niin huono, että mä en käytä niitä, vaan mennään eduskuntavaaleihin. Niin siellä oli viime eduskuntavaaleissa alle 25-vuotiaista äänesti 47%. 25-34-vuotiaista 58%. 55-69 meikäläisistä 8%. Tästä ei sitten enää pääse nousemaankaan. Tähän on ongelmallinen juttu siis, että mitä tässä voi tehdä? Onko tämä käännettävissä? Ja kuinka? Mikä riippuu puolueesta, mikä riippuu muusta? No, erittäin hyviä kysymyksiä. Laitan vähän perspektiiviin sen siinä mielessä vielä, että mikä tämä Suomen tilanne on. Toisaalta Ruotsissa äänestysaktiivisuus nyt syksyn eduskuntavaaleissa 87%, erittäin korkea. Matkustin syksyllä Yhdysvalloissa 3 viikkoa yhdessä tällaisessa nuoriso-ohjelmassa. Siellä käytin Texasissa tutustumassa semmoisen demokratia-aktivistien työhön, ja he kertovat, että edellisen vuoden kuntavaaleissa niin heillä oli ollut äänestysaktiivisuus 13%, ja he pitivät sitä hyvänä, että se on parempaan suuntaan. Niin tämä tavallaan asettaa sen perspektiivin Suomen tilanteesta ja tästä trendistä, ja siitä, että nuoret ei samalla äänestä, niin kannattaa olla huolissaan, mutta tilanne ei ole kuitenkaan katastrofaalinen, ja toisaalta Ruotsi osoittaa sen, että parempaan voidaan päästä. Me sanoin, että se kaksi keskeistä syytä, niin meillä kuin muissakin länsimaissa, niin on varmasti eriarvoisuus, osattomuus yhteiskunnasta yhtenä kysymyksenä, ja se sellainen tunne siitä, että ei se äänestäminen mitään muuta, ei se mihinkään vaikuta. Ja se on varmasti ihan keskeinen. Toinen, minkä haluan nostaa esiin, mikä liittyy Suomeenkin ja mikä nähdään näissä PISA-tuloksissa, niin on lukutaito. Ja ikään kuin se, että miten se vaikuttaa kaikkeen, että Suomessa nuorilla on lukutaito heikentynyt, nähdään isoja huolenaiheita. Ja tavallaan se, että kun Suomen niin kuin demokraattisen osallistumisen koko perusta on ollut ikään kuin siinä, että myös nykypäivänä, että se niin kuin ajatus niin kuin osallistumista lähidemokratiasta pohjaa siihen, että ihminen ymmärtää sen, minkä hän lukee ja vastaa siihen kirjoittamalla tekstin. Meillä on erilaisia aika niin kuin, osallistuvuuteen pyrkiviäkin tapoja kunnissa ja valtiollakin osallistua, mutta kaikki pohjaa siihen samaan ajatukseen. Ihmisen pitää kyetä lukemaan, ymmärtämään lukemansa ja kirjoittamaan se asia. Se ei sovi kaikille. Tullaan siihen, että koulutukseen pitää panostaa, se on päivänselvä asia. Kaikki pitää saada pidettyä mukaan. Juttu viimeinen varmaan todella, todella iso asia. Ja täytyy siis miettiä, että mikä on sen tapa, että saadaan kosketuspintaa nuoriin ihmisiin. Ja
Kyllä mä täytyy sanoa, että tässä on kaksi tilaisuutta, jotka ovat hyvin jännittäviä. Tässä talossa, jossa on ollut nyt tämänpäiväinen, jossa on avattu tätä esiintyjen joukkoa selvästikin yli perinteisen. Siis muita maailmankatsomuksia ehkä edustavia, erilaisia tutkimustuloksia tuovia on paikalla. Meillä oli tuossa Mauno Koiviston perinne elää -seminaari, jossa oli vieraana Juha Hurme, kirjailija. No, Tellervo Koivisto oli siellä, ja hän sanoi, että en uskonut, että tuommoinen porukka olisi ikinä niin innostunut. Ja joo, ihan tämmöistä samanlaista porukkaa. Että niin, mutta se, että haetaan kosketuspintaa laajemmalle, tehdään meidän toimintaa kiinnostavaksi, niin sitten on kaksi etua. Se on hauskempaa meille itselle, sitten se on helpompi se kynnys ylittää ehkä muillekin, jotka tilaisuuksiin tulee. Joo. Kyllä. Luin viime viikonloppuna Helsingin Sanomien kuukausiliitteessä, siellä oli Tellervo Koivisto antanut haastattelun, erittäin hyvän laaja-alaisen haastattelun. Siinä hän sanoi monia tärkeitä ja kiinnostavia asioita, mutta kiinnitin huomiota siihen, että hän kertoi siinä haastattelussa odottavansa tulevan kevään vaaleja jännittyneenä, koska lähivuosikymmeninä on ratkaistavana suuria ja vaikeita kysymyksiä. Ja viittasi muun muassa ilmastonmuutokseen, väestökehitykseen ja siihen, että miten saadaan töille tekijöitä ja toisaalta töitä kaikille. Ja hän myös muistutti, että nuoret ovat ne, jotka ovat tässä tulevaisuudessa tulevat elämään, ja vetosi siihen, että nuorille annettaisiin mahdollisuuksia. No, Erkki, sinä kuulut suuriin ikäluokkiin, syntynyt vuonna 50, tulitte eduskuntaan silloin isolla joukolla vuosina 1970 ja 1972 vaaleissa. Niin oliko silloin kokeneemmilla tahoilla näin valistuneita käsityksiä? Entä nyt? Mitä muuten olet mieltä tästä haastattelusta? Se oli hieno haastattelu, mutta meidän kanssakäyminen Tellervon kanssa alkoi vähän nihkeämmin nimittäin. Mä menin eka päivänä eduskuntaan kuppilaan ja sitten samaan pöytään istuttiin. Tellervo oli siinä, tavattiin ensimmäistä kertaa, niin hän sitten kysyi, että oot sä se nyt se kaikkien nuorin kansanedustaja? Mä nyökkäsin, että kyllä, kuinka vanha sä oot? Hän sanoi jotain 42, että kun 2 vuotta on äitiäni vanhempi. Ja hän ei ole sitä ikinä unohtanut sitä asiaa. Mutta joskus hän miettii, että olisi vähän hillitä sitä ensimmäistä kommenttia. Mutta kyllä se niin kuin, kyllä se varmaan silloinkin niin oli, että kyllähän nuoret tarvitsee sen niin kuin perusliikkeen lähdön ikäluokkansa ihmisiä. Sitten on myöskin niitä, jotka miettii tätä yli sukupolven, miettii miten seuraavaan sukupolveen voidaan jeesata. Ja mä ottaisin vain yhden asian esille, joka mua askarruttaa. Kun tässä usein puhutaan niin kuin varttuneemman väestön oikeuksista ja eläkeläisten asemasta tulevaisuudessa, niin kun tämän asian käy niin kuin läpi, niin mikä on kaikkein suurin uhka? Se on se, että nuoret ei tule työelämään, nuoret syrjäytyy, nuorten työllisyysaste jää alhaiseksi. Jos näin käy, niin meidän hyvinvointivaltion rahoituspohja romahtaa. Jos meillä käy niin kuin tällä hetkellä on tilanne se, että meillä kaikkein alhaisin työllisyysaste on kaikkein nuorimmissa. Jos se jää elinikäiseksi, niin se on niin kuin valtava jälki, mikä se jättää kahteen alueeseen, myös eläkkeiden rahoitukseen. Meillä on hyvät niin kuin ennakkorahoitukset tehty, mutta suurin osa maksetaan kuitenkin sitten työssä käyvien toimesta. Ja toinen on sitten ne terveys- ja sosiaalipalvelut, mitä tarvitaan sitten, kun remppaan tulee. Eli että jos halutaan niin kuin tänä päivänä turvata hyvinvointivaltio ikääntyville, niin pitäisi tehdä kaikki sen puolesta, että nuoret saisi semmoisen koulutuksen, että ne pääsee työelämään, joka tarkoittaa ei pelkkä peruskoulu. Se on tärkeää, että se on hyvää, mutta hyvä ammattikoulutus, muu jatkokoulutus ja hyvä mahdollisuus tarttua työelämään ajoista. Et kyllä mä tätä olen miettinyt, nyt on sellainen paikka rakentaa tämmöinen nuorten ja suurten ikäluokkien liitto, koska se, että te pärjäätte ja pärjää sitten, niin se on paras tapa niin oikeastaan turvata sitä hyvinvointiyhteiskunta ja myöskin ikääntyviä ihmisten asema. Ja tässä ollaanko samaa mieltä? Ja näin se vaan menee, että ongelma ehkä politiikassa silloin oli se, joka on sama, joka nytkin, että itse puhetilaisuuksissa niitä nuoria ihmisiä ei paljon näe. Varsinkin nuoria perheitä, joilla on pieniä lapsia, joita on liian vähän. Mutta jo joskus saa vapaan hetken, niin ei lähde ensimmäisenä puhetilauksuksiin ehdokkaita kuuntelemaan. Mutta sen sijaan meitä, vähän vanhempia, iäkkäämpiä, sillä näkyy paljon. Eli että kyllä mä uskon, että tässä on mahdollisuuksia. Toivotan teille kaikille nuorille menestystä tulevissa kamppailuissa, mutta kyllä tämmöinen näkökulma pitää ajatella, että hyvinvointivaltion tulevaisuuden kannalta nuorten korkea työllisyysaste on meidän kaikkein tärkein juttu. Joo. No se on. Joo. Melkein keskeytin väliaplodit, tai vähän yritinkin. Joo, kyllä se näin ilman muuta on, kuten Erkki kuvasi tuossa. Semmoinen, mikä täytyy ottaa esiin tässä
miettii tätä väestökysymystä. Sotien jälkeen syntyi noin 100 000 lasta joka vuosi. Silloin 90-luvun alkupuolella, kun itse synnyin, niin puhuttiin noin 60 000 lapsesta per vuosi. Nyt ollaan menossa ensimmäistä kertaa alle 50 000 lapsen. Siinä tullaan niin kuin siihen niin kuin kinkkisen kysymykseen ytimeen. Se on nuorelle sukupolville, nuorille tietysti kunnia-asia, että hoidetaan meidän vanhempien ja meidän isovanhempien elämä sillä tavalla loppuun asti, että se on säädyllinen ja mukava, hyvä elämä. Se on ihan selvä asia. Mutta tämä kysymys, mihin Erkki juuri viittasi, tarvitaan korkea työllisyysaste. Täytyy miettiä, että miten voidaan tehdä yhteiskunnassa sellainen, että ihmisten tulevaisuuden näkymät, nuorten tulevaisuuden näkymät on sellaiset, että halutaan perustaa perhettä ja halutaan olla jatkossakin rakentamassa. Ei lähdetä esimerkiksi niin. Se on ihan hyvä, että ihmiset matkustaa ja käy ulkomailla, mutta kyllä Suomeen myös tarvitaan tekijöitä ja Suomeen tarvitsee houkutella myös ulkomailta osaajia. Tämä on monimutkainen, mutta iso kysymys, varsinkin tämmöisenä aikana, kun on ilmastonmuutos, monet muut haasteet ratkaistavana, suurvaltapolitiikka nostaa päätään ja meillä on niin kuin uudelleen tarve entistä globaalimmalle toiminnalle. Kiitos. Saisiko kiittää, mutta järjestäjä loistava tilaisuus. Kiitoksia. Kiitos Mikkeli. Kiitos Erkki. Kiitokset hyvästä keskustelusta. Kyllä nuorisoalan kattojärjestön puheenjohtajana on ihan hunajaa korville kuulla, miten täällä puhutaan nuorista ja siitä, että kuinka nuorten hyvinvointi on ihan kohtalon kysymys hyvinvointivaltion tulevaisuuden kannalta. Mutta seuraavaksi suunnataan katseita vähän lisää tulevaisuuteen. Meillä on kolme kiinnostavaa keskustelijaa mukana tulevaisuuspaneelissa. Toivotetaan siis lavalle Tuulia Pitkänen, joka on Euroopan demarinuorten eli Jessin pääsihteeri, naisemme maailmalla. Sekä aina kauniisti puhuva ja inspiroiva puoluesihteerimme Anton Rönholm. Sekä tietysti puoluetoimiston ohjelmatyöstä vastaava poliittisen valmistelun päällikkö Mikko Koskinen. Vältin äärioikean katsojista katsottuna. No niin, juhlaseminaarissa tähän asti olemme kuulleet esityksiä SDP:n vuoden 1918 puoluekokouksesta, sen merkityksestä ja puoluekokouksen jälkeisistä vuosikymmenistä. Ydinkysymys on ollut se, miten vuoden 1918 repivästä sisällissodasta lähdettiin kulkemaan sovinnon tietä kohti nykyistä hyvinvointiyhteiskuntaamme. Tässä paneelissa onkin sitten tarkoitus kääntää katseet kohti tulevaisuutta, Suomen itsenäisyyden ajan seuraavaa 100 vuotta meidän panelistiemme johdolla. Ja ensimmäinen kysymys kaikille panelisteille kuuluukin, että kun olemme nyt 100 tasavallan ja demokratian vuotta tässä maassa eläneet, niin vieläkö tarvitaan kansanvallan puolustajia? Kuka haluaa aloittaa? No, jos saan aloittaa, kiitos hyvästä kysymyksestä ja sitten ehkä kuulisin myöhemmin myös teidän mielipiteenne mielellään tähän asiaan, koska mä omassa puheessani pyrin tuossa alussa kertomaan, että miten minä sen näen. Se historia ei tosiaan ole loppu, vaan jatkuvasti sitä täytyy uudelleen tehdä. Ja ihmisen, tiedätte kaikki, ketkä täällä politiikkaa aktiivisesti harrastatte, että poliittinen muisti on aika lyhyt. Ja myös tämmöinen niin kuin jotenkin kansakuntien historiallinen muisti tuntuu olevan valitettavan lyhyt. Eli siitä täytyy koko ajan muistuttaa. Sen takia meillä täytyy olla historioita ja taidetta ja tiedettä, joka sitä tukee. Mutta kyllä, se on jatkuvaa työtä. Kiitos. Samaa mieltä Antonin kanssa, että kyllä sitä työtä selvästi tarvitaan. Ehkä haluaisin nostaa tähän muutaman näkökulman. Kun puhutaan historiasta, niin huomaan niin kuin taas täälläkin, että Suomessa ja oikeastaan ehkä kaikissa maissa on joskus tapana ajatella, että se oman maan historia on, niin kuin, että ne on meidän suomalaista liikehdintää, mistä tässä tänäänkin on puhuttu, ja se on niin kuin suomalainen
ilmiö ja meidän kansakunnalle niin kuin ominaisia nämä historialliset tapahtumat, ja vain täällä on jotakin tällaista tapahtunut, vaikka tosiasiassa kun sitä eurooppalaisittain katsotaan, niin Suomen tapahtumat kaikkina näinä ajanjaksoina on osa paljon suurempaa kansainvälistä liikehdintää ja yhteiskunnallista teollista murrosta ja sen poliittisia lieveilmiöitä. Ja samalla tavalla sitten, kun sinne tulevaisuuteen katsotaan, niin samalla tavalla myös Suomen tulevat poliittiset liikehdinnät, mitä tulee näihin kysymyksiin, niin on myös sidottu siihen, mitä globaalisti ja mitä Euroopan tasolla tapahtuu. Että sellainen näkökulma on hyvä muistaa. Ja mitä tulee sitten siihen puolustamiseen, niin on niin kuin erittäin tärkeä homma. Minusta se oli hauska, kun tässä puhuttiin tästä 1910-luvusta ja esimerkiksi naisten asemasta siinä, että miten kun niin sanotusti peli kuumenee ja poliittiset kuviot kuumenee, niin siinä kohtaa jo saavutetut naisten asemat alkaa ottaa pieniä taka-askelia. Ja, niin kun, ja tämä on ihan täysin relevantti uhka tänäkin päivänä, ja nyt myös huomataan, että ei siitä ole kauhean kauan, kun meillä oli naispresidentti, naispääministeri, naispuolustusministeri, naisvaltiovarainministeri ja naispuolueen puheenjohtajia sekä meillä että sitten muualla poliittisella kentällä, niin tälläpä hetkellä kyllä aika miehiseltä näyttää, että aika lyhyessä ajassa itse asiassa esimerkiksi Suomessa niin naisten määrä korkeimmilla poliittisilla johtopaikoilla on merkittävästi vähentynyt, että kyllä näihin asioihin pitää jatkuvasti kiinnittää huomioon, eikä niitä ole koskaan valmiiksi saatu. Joo, kiitos kysymästä. No, tosi mielenkiintoinen tämä seminaari, kun tässä on kaksi mun lempiaihetta, että menneisyys ja tulevaisuus. Ja, itse asiassa tämä on myöskin tämmöinen nostalginen hetki itselle, kun professori Vesa Vares oli täällä puhumassa, että hän on ollut mun graduni tarkastajana peruskoulun syntyvaiheesta. Gradua tein 60-luvun alun vuosista, ja tämä oli pakko päästä sanomaan. Niin, mutta siis ehkä siihen liittyen, että meillä on sellaisia niin kuin demokratia- ja kansanvallan rakennuspalikoita, että me ollaan niin kuin uskallettu aikaisemmin käyttää. Se peruskoulun rakentaminen oli yksi sellainen iso, että ei missään nimessä helppo harjoitus, ei yksinkertainen. Paljon oli sellaista vanhaa rakennetta, joka piti muuttaa sen uuden tieltä, mutta nyt me katsotaan yli 50 vuotta myöhemmin sitä tilannetta, että siinä on ollut yksi sellainen niin kuin kansanvallan iso rakennuspalikka, joka on uskallettu silloin tehdä, ja sitä pitää jatkuvasti huolintaa, mutta että tämä koulutus ja sivistys on yksi sellainen ikään kuin keskeinen elementti, joka kantaa sitten eteenpäin ja ikään kuin mahdollistaa paljon, että sen varaan pystyy rakentamaan. Mutta siihen alkuperäiseen kysymykseen, niin kyllä tarvitaan kansanvaltaa, ja se pitää joka päivä ikään kuin rakentaa ja huoltaa. Ja sitä itse asiassa tässä, kun tuli aluksi tämä kunnallinen demokratia, niin se on mun mielestä myös hyvä havaita, että millä kaikilla tasolla tämä tapahtuu. Et meillä on tämä valtiollinen demokratia, mistä me puhutaan, ja esimerkiksi naisten äänioikeus, tämä on ollut ansaitusti hieno suomalainen, siis Suomea ulkomaillakin tunnetuksi tekevä asia. Mut sitten tämä, ei voi minusta enempää liikaa korostaa sitä sen kunnallisen demokratian ja ihmisten lähidemokratian merkitystä. Et nykyäänkin, kun katsotte, ihmisiä kiinnostaa paikalliset asiat, ja se, että on aikanaan ollut tämmöiset päätöksentekojärjestelmät, jossa on päästy siihen lähiympäristöön vaikuttamaan, niin on hirvittävän tärkeää. Mutta sekin on jatkuvasti hyökkäyksen alla. Jos mietitään tätä niin kuin kaiken markkinaehtoistamista ja sitä esimerkiksi, että kenellä on kaavoitusmonopoli, kenellä on mahdollisuus päättää siitä, miltä infrastruktuuri ja kaupunki näyttää, niin se on jatkuvasti semmoisen niin kuin näverryksen kohteena, jossa markkinoiden pitäisi saada se päättää ilman niin, että demokraattinen päätöksenteko siihen sitä voi määritellä. Kiitos. Olemme tässä joukossa toisin sanoen yllätys yllätys aika yksimielisiä siitä, että tarve puolustaa kansanvaltaa ei ole kadonnut mihinkään. On monenlaisia haasteita, kuten tässä on nyt tullut esille. Mutta jos pitäisi kuitenkin yksilöidä ja konkretisoida, mikä on kaikista suurin yksittäinen haaste demokratialle tänä päivänä? Aloitetaanko vaikka sieltä Mikosta? Niin kai tässä niin kuin sen verran tämä historia toistaa itseään, että jos ajatellaan esimerkiksi tämä 1930-luvun niin kuin tapahtumia Euroopassa, niin sitä edelsi talouskriisi, sitä edelsi se, että ehkä vähän heikot
tasavallat, heikot demokratiat eivät sitten kuitenkaan pystyneet ikään kuin vastaamaan niihin ihmisten odotuksiin, ja se muutos tuli siellä demokraattisen järjestelmän sisältä sellaisina lupauksina, jossa ikään kuin oli sisäänrakennettuna se oikotie onneen, ja sitten se oikotien hakeminen johti niin kuin hirvittäviin katastrofeihin. Että kyllä mä niin kuin jotenkin pidän tavallaan tätä niin kuin populismia ja vastuuttomuutta niin kuin suurimpana uhkana, ja se, kun tulee niin kuin tavallaan meidän niin kuin sosiaalidemokraattien iholle, kun se meidän niin kuin tavallaan ajattelu, tämä tämmöinen niin kuin maltillinen pitkäjänteisyys ja ikään kuin sellainen vakaa rakentaminen, niin tulee niin, kuin niin syvällisellä tavalla haastetuksi, niin tavallaan se tuottaa meille sen ison kysymyksen, että miten me vastaamme sellaiseen huutokauppaan, jossa sen toisen huutajan ei ole tarkoituskaan vastata niihin ikään kuin esittämiinsä. Se ei koskaan lunasta, niin. Nyt jos ajattelen tätä kysymystä eurooppalaisittain ja jopa niin kuin globaalisti, niin minusta suurin uhka demokratialle globaalisti on se, että me mennään tavallaan siihen lankaan, jossa me ajatellaan, että markkinatalous on automaattisesti myös demokratian lähettiläs. Eli pitkään aikaan on niin kuin historiassa ollut niin, että näyttää siltä, että tavallaan tämmöisen niin kuin vapaan markkinatalouden myötä aina sitten näistä niin kuin positiiviset demokratiaa, vapaaseen yhteiskuntaan, tiedonvälitykseen, journalismiin ja tämmöiseen liittyvät asiat ikään kuin seuraa, että ne kulkee käsi kädessä sen markkinatalouden kanssa, ja tämä sitten niin kuin näiden tämmöisen niin kuin vapaan yhteiskunnan ja demokratian ja markkinatalouden liitto on tavallaan tällainen voittava kombinaatio, joka sitten hitaasti, mutta varmasti niin kuin muuttaa maailmaa parempaan suuntaan. No nyt ollaan niin kuin aika lyhyessä ajassa nähty, että tämä ei suinkaan ole näin, että meillä on itse asiassa todella suuria ja kasvavia talouksia, joilla on valtavasti globaalia valtaa ja tulee olemaan enenevissä määrin, ja nämä toimivat erittäin kapitalistisesti, tällaiset yhteiskunnat ja suurvallat, mutta ne eivät ole demokraattisia, eikä sellaista painetta sille demokratian syntymiselle myöskään välttämättä aina seuraa. Niin globaalisti sanoisin, että tämä on suurin uhka, että ajatellaan, että kyllä tällainen niin kuin äärimmäismarkkinaistunut niin kuin talousjärjestelmä hoitaa sen demokratian, että sitä ei kyllä hoida. Ei tästä nyt saada kyllä mitään erimielisyyttä meidän kesken. Tässä salissa istui yksi sellainen henkilö, jolta mä oppinut tämmöisen lauseen, että taloudellinen perusrakenne määrittää poliittisen ylärakenteen. Olen sitä toistellut aina välillä. Hän ei ole sitä kyllä itse keksinyt, vaan se on itse Partakallen peruja. Mutta minusta se pitää niinku paikkaansa siinä, että kaikki nämä ongelmat ja tämä on niinku johdettavissa siihen, että jos ihmiset eivät koe oikeudenmukaisuutta, jos he kokevat sitä kautta sitten ulkopuolisuutta ja ihan niinku aidosti sitten ehkä tämmöistä hätää ja puutetta, niin se johtaa sitten näihin poliittisiin seurauksiin. Ja tämähän on minusta huvittavaa, että niinku yhdysvaltalaisessa ja tai tästä anglosaksiset sanomalehdet Financial Timesista lähtien, joita niin kuin aikanaan pidettiin tämmöisenä, että ne, jotka lukevat vaaleanpunaiselle paperille painettuja lehtiä, niin niillä on niin kuin hirvittävän oikeistolainen maailmankuva. Niin näissä lehdissä käydään jatkuvasti tätä keskustelua, miten niin kuin globaali talous on kriisissä, miten globaali kysyntä tulee olemaan kriisissä tästä niin kaikesta syystä, että tulojako on menossa entistä enemmän vinoon. Ja se on niin kuin jännittävää, että meille tämä ei niin kuin vielä kuitenkaan ehkä ihan ole tähän yhteiskuntaan ainakaan isolle osalle ekonomisteja, niin sitä ei ole sisäistetty. Niin merkittävä osa tästä tämän päivän kansanvallan kritiikistä lähtee siitä, että tämä poliittinen järjestelmä ei pysty vastaamaan niihin valtavan suuriin haasteisiin, joita maailma heittää, että oli ilmastonmuutos tai sote, niin perustetaan komiteoita ja mitään ei saavuteta tuloksien eteen. Sitten samaan aikaan meillä nostaa päätään yhteiskunnassa tällaiset uuden osallisuuden muodot. Pitääkö tämä meidän perinteinen edustuksellinen demokratia kuitenkin vielä teidän mielestänne pintansa, vaikka samaan aikaan nousee näitä nopeamman osallistumisen muotoja, jotka kaiken aikaa tuntuvat tarjoavan nopeampia välineitä vaikuttaa ihmisille, kuin vaikkapa mitä äänestäminen on tänä päivänä? Erittäin vaikea kysymys. Tästä itse asiassa keskustellaan tuolla meidän
eurooppalaisessa demarinuorten kattojärjestössä aika paljon itse asiassa tällä hetkellä, että tavallaan jos ajatellaan, että nuorten poliittinen, puoluepoliittinen aktiivisuus menee alaspäin, niin onko vika nuorisossa vai onko se vika järjestelmässä? Ja tähän ei varmaan yksiselitteistä vastausta. On varmasti niin, että voitaisiin tehdä todella paljon enemmän sen eteen, jotta se yhteiskunnan rakenne tuntuisi myös nuoremmille sukupolville tutumalta. Ihan tähän on niin kuin ihan tosi konkreettisia, niin kuin ihan viestinnällisiä keinoja, joita ei pidä minusta aliarvioida. Esimerkiksi tänä päivänä, jos ajatellaan, että niin kuin nuorten ikäpolvien mediamaisema on täysin erilainen kuin se oli vielä, jopa silloin, kun minä olen ollut lukioiässä, niin silloin ei ollut vielä sosiaalista mediaa. Tänä päivänä, jos te menette mihin tahansa ammattioppilaitokseen tai lukioon, niin siellä kukaan ei katso televisiota, kukaan ei kuuntele radiota, eikä lue sanomalehteä, vaan kaikki luetaan netistä ja niin sanotusti on-demand-palveluna, eli jokainen itse valitsee sen sisällön, mitä kuluttaa, jolloin tämmöinen perinteinen massamedia, jossa sama viesti menee koko niin kuin ikään kuin lukijalle ja väestökunnalle, niin sen olemassaolo on lakkaamassa jollain aikavälillä. Ja mä uskon, että tämä on itse asiassa demokratian ja tämän kysymyksen kannalta erittäin olennainen. No, mitä voidaan sitten tehdä, jotta se demokraattinen järjestelmä kuitenkin tällaisessa uudessa niin kuin tiedonvälitysyhteiskunnassa toimii, niin sitä pitää muuttaa. Esimerkiksi todella hieno, että esimerkiksi Britanniassa oli nyt viime vaaleissa esitelty tällainen, että no, Suomessa ei tarvitse rekisteröityä äänestämään, mutta Britanniassa voi Snapchatissa tällaisessa somepalvelussa, niin siinä voi rekisteröityä äänestämään. Et kun tuo äänestyspäivä lähestyy, niin siihen ilmestyy sellainen linkki rekisteröityä äänestämään, ja se näyttää, että missä on lähin paikka, missä näin voi toimia. Suoraan sanottuna ei ole oikeasti mitään oikeaa syytä, minkä takia Suomessa esimerkiksi oikeusministeriö, joka toimeenpanee vaaleja, mikseivät he voisi tiedottaa vaaleista sosiaalisessa mediassa enemmän ja täysin uusilla keinoilla ei ole mitään syytä. Sitä ei vaan tehdä, koska ei oikein tiedetä, ei oikein osata ja sitten se tuntuu vähän sellaiselta, että no, tämä nyt on vähän tällaista pelleilyä. Mutta tämä on niin kuin oikea asia ja se tulee kyllä vaikuttamaan vaalien sisältöön niin kuin radikaalisti, mutta mä uskon, että itse asiassa tämän tyyppiset kysymykset on niin kuin ensisijassa siinä, että miten se saadaan se järjestelmä niin kuin palvelemaan niin kuin myös nuoria. Se ei tarkoita, että ne vanhat tavat pitää hylätä, niin kuin totta kai. Mutta että tosiasia on se, että vaikka kuinka olisi Facebook-ryhmiä ja nettiallekirjoituksia ja kansalaisjärjestöjä, ja vaikka kuinka nuoret tykkäisivät enemmän yksittäisiin asioihin perustuvista kampanjoista kuin sosiaalidemokratiasta tai muista isoista ideologioista tai puolueista, niin totuus on se, että toistaiseksi puolueisiin perustuva päätöksentekojärjestelmä on se, mikä on niin kuin vallassa, ja niin kauan kuin tässä järjestelmässä ollaan, niin pitää lähteä siitä, että puolueiden kautta kanavoituu suurin osa merkittävimmistä poliittisista päätöksistä. Minä kun alan lähestyä jo tätä Tellervo Koiviston korkeaa ikää, jolloin hän oli edustajana, niin en käytä Snapchattia. Tiedän kyllä, mikä se on. Mutta tämä Tuulian puheenvuoro on siis nimenomaan näitä keinoja, että miten sitä kynnystä madalletaan. Sehän on ihan sama juttu, te tiedätte kaikki, ketkä kunnissanne toimitte ja näille, että mitä hankalampaan paikkaan se äänestyspaikka on viety, niin sitä epätodennäköisempää se on, että ihmiset sinne löytää. Mutta sitten näiden keinojen lisäksi on tietysti vaikka Yleisradio voi tehdä. Tiedättekö, mikä on iltauutisten 20-30 katsojien keski-ikä? Se on 65. Eli tämä on vaan, niinku, tämä on aidosti totta. Se ei tarkoita sitä, että nämä nuoret ei olisi kiinnostunut yhteiskunnasta, tai nämä nuoret, siis siinä on aika paljon niinku, ihan kyllä aikuisia ihmisiäkin sen iän alla, niin eivät olisi kiinnostunut yhteiskunnallisista asioista, vaan se vaan tarkoittaa, että he etsivät tietonsa jostakin muualta. Eli näitä väyliä täytyy pystyä tietysti muokkaamaan ja tarjoamaan ihmisille matalampaa kynnystä, mutta kyllä se fundamentaalinen asia liittyy sitten siihen, että koetaan, onko tämä merkityksellistä, onko tämä tärkeää, miksi me äänestämme, onko osallisuutta yhteiskunnassa, palveleeko tämä järjestelmä. Puhutaan nyt sitten vaikka nuoremman sukupolven osalta tästä niin kuin työelämän ja tulevaisuuden eläkkeistä ja koko tästä kokonaisuudesta. Kyllä, kyllä mä uskon, että se sieltä tulee. Ja sitten ehkä vaikka nyt meilläkin nousee näitä uusia liikkeitä. Ihan kiva, tervetuloa, mielenkiintoista. Pitää haastaa vanhoja puolueita ja pitää toimittaa tai keksiä uusia asioita. Mutta vaikka tämä niin kuin viiden tähden liikkeen italialaisen esimerkin
alkusynnyn käyttäminen niin kuin referenssinä on mun mielestä kyllä kammottavaa, että ihmisiä, jotka toimii epätoimivassa poliittisessa järjestelmässä, haluaa siihen isoa muutosta. Sitten tulee yksi kaveri, joka kertoo, että joo, että näin se tehdään, että tulkaa, äänestäkää mun blogin kautta netissä. Ja sitten tulee vaalit ja valtavasti uusia ihmisiä täysin niin kuin ulkopolitiikan ulkopuolelta tulee, ne naisistuu ja nuorenee ja positiivisia vaikutuksia sikäli niille päätöksentekijöille. Mutta sitten se lopputulos on kuitenkin se, että tämä yksi hahmo, karismaattinen johtaja, niin omilla kysymyksen asetteluillaan ja tällä niin kuin tekemisellään, niin kontrolloi jotakin 35% eduskunnassa olevista parlamentaarikoista. Ei kysymys ollut mistään demokratiasta, vaan itse asiassa tämmöisen niin kuin karismaattisen diktaattorin nettidemokratiaksi naamioituneesta operaatiosta. Ja tämmöisistä ei pidä ottaa esimerkkiä, koska ne ei johda mihinkään hyvään. Ja nyt me katsotaan vaikka mitä Ranskassa tapahtuu, niin voi olla myös, että niin kuin sellaiselle karismaattiselle johtajuudelle ja jonkun vastustamiselle rakennettu presidenttiys, mikä Macronilla on, niin ei se sitten ehkä pitkällä aikavälillä kuitenkaan tuota kauhean kestäviä muutoksia. Hyviä puheenvuoroja jälleen. Saanko mä vielä? Ehkä just. Joo. Meillä siis puolueessa on lukuisen joukko työryhmiä, ja yksi niistä on tämä demokraattisen osallistumisen uudistamisen työryhmä. Ja siellä on ollut mielestäni ihan mielenkiintoisia pohdintoja, että he on muun muassa kirjoittanut siten, että demokratian tuotekehitys on pysähtynyt. Että jos nyt rakennettaisiin ikään kuin demokraattista järjestelmää, niin tapahtuisiko sen se keskeinen ikään kuin vallanjako, eli äänestäminen kouluissa vaan eri kopeissa. Ja se on semmoinen niin kuin hyvä pohdittava asia. No sitten toisaalta mä oon sitä mieltä, että ei tämän pidäkään olla niin kuin helppoa. Et jos me nyt ajatellaan näitä meidän tulevaisuuden haasteita, ilmastonmuutos ehkä niistä se kaikkein kriittisin, niin eihän tämä ole mikään niin kuin helppo ongelma ratkaistavaksi. Äärimmäisen monimutkainen, äärimmäisen vaikea, ja sitten kun puolueiden ja poliittisten toimijoiden preferenssit siitä, että miten se tulisi hoitaa, niin eroaa. Tämä meidän tulokulma on sellainen, että tämä tehdään niin kuin oikeudenmukaisesti, tämä tehdään niin, että kompensoidaan niitä ihmisiä ja niitä toimijoita, joita niin kuin tämä ilmastonmuutos kaikkein voimakkaammin koskettaa. Eihän tämä ole niin kuin mitään helppoa tai pitkäjänteistä työtä, jossa meidän pitäisi niin kuin nähdä horisontti, pitäisi olla se vähintään 20 vuotta eteenpäin. Niin se, että musta niin kuin tässä on kaksi tendenssiä, että politiikka ja poliittinen päätöksenteko ja nämä niin kuin ihan kriittiset, niin kuin globaalisti merkittävät kysymykset on koko ajan vaikeampia. Ja sitten toisaalta meillä on sellainen ikään kuin viihde kautta kulutus, ikään kuin kulttuuri, joka vie koko ajan kohti niin kuin simppelimpää, valmiimmin pureksittua sisältöä. Ja tässä on niin kuin iso ristiriita, ja haluaisin nähdä myöskin sen lisäksi, että me keskustellaan siitä, että miten tehtäisiin vaikuttaminen kansalaisille helpommaksi, niin keskustella siitä, että miten saataisiin näitä vaikeita, monimutkaisia asioita kuvattua ja esitettyä ihan oikeasti sillä tavalla, että nyt jos et vaikuta, niin edestäs löydät sitten sen seuraukset. Että se merkityksellisyys tulisi myöskin sitä kautta, että tässä on oikeasti tärkeistä niin kuin kovista asioista kyse. No niin, ja täältä nyt hyvin tulee johdatusta seuraavaan, eli kun puhutaan siitä, että miten nuoria kiinnostaa kyllä yhteiskunnallinen vaikuttaminen ihan tutkimusten ja nuorisobarometrien mukaan, mutta sitten taas puolueita ja ehdokkaita ei välttämättä koeta riittävän samaistuttaviksi. Ja päivän politiikka taas liittyy olennaisesti koko järjestelmän uskottavuuteen. Viime aikoina on ollut muotia toistella, että politiikka on rikki. Siksi nyt on kysyttävä, että onko näin todella vai onko aina irtopisteitä keräämällä ja muiden haukkumisella ollut helppo saada suosiota. On myös pohdittu sitä, että onko isoja ja pitkäjänteisyyttä vaativia uudistuksia ylipäänsä mahdollista saada vietyä poliittisen järjestelmän läpi tänä päivänä.
Toisin sanoen, onko politiikka todella rikki? Anton. Joo, tänään viettää syntymäpäiviään yksi sellainen puolue, mistä paljon on ollut tätä politiikkaa rikkikeskustelua. Ja minun vastakysymykseni on, että miksi olette sen rikkoneet? Tämä on nyt vähän siis, että se on ja se ei ole rikki. Siis se ei ole mitenkään perustamattomalla tavalla tai peruuttamattomalla tavalla rikki. Että politiikassa on ongelmia. Se liittyy erityisesti siihen, että kaikki yhteiskunnallinen toiminta, niin kuin itse asiassa taloustoimintakin, perustuu kuitenkin luottamukseen. Ja luottamusta on vaikeampi rakentaa, kun entistä isompi osa meidän kommunikaatiotamme on siirtynyt näihin kaikenlaisiin härpäkkeisiin. Ja se on niin kuin jatkuvasti tihemmällä temmolla. Ja tämä on minusta niin kuin semmoinen yksi ilmiö, jonka me näemme siitä, että kun poliittiset päätöksentekijät, niin mitä enemmän ne teutaroi tuolla Twitterissä keskenään ja mitä vähemmän ovat niin kuin fyysisesti kanssakäymisessä, niin kuin ehkä joskus aikaisempina vuosikymmeninä, kun työn tahti oli myös erilainen ja näin, eikä tätä mediaa ollut, niin sitä luottamusta oli enemmän. Ja tämä pikkuhiljaa syö ja rikkoo ja tuo niin kuin näitä negatiivisia puolia siihen, niin kuin jos nyt ajatellaan tätä meidän paikallista kotimaista päätöksentekoa. Ja siitähän me nyt käsiteltiin sitten, että toinen juttu, että politiikka on rikki, niin ei se ole siis, se ei ole minusta niin kuin institutionaalinen ongelma tai kysymys. Usein kun Euroopan unionista puhutaan, niin puhutaan aina siitä, että on niin kuin demokratiavaje ja on suuria ongelmia EU-osalta ja näin edelleen. Ja minun teesini on se, että ei kiinnosta, ei ihmisiä kiinnosta Euroopan unionin demokratia vajettaisiin instituutioiden toiminta tai mikään muu. Ihmisiä kiinnostaa se, mitä se laite tuottaa. Minkälainen se, niin kuin se makkaratehtaan lopputuotos. Jos se tuottaa hyvinvointia, tasa-arvoa, oikeudenmukaisuutta ja parempaa tulevaisuutta, niin hyvä juttu. Jos se tuottaa epätasa-arvoa, tämmöistä hallitsematonta globalismia, globalisaatiota ja niin kuin jatkuvasti ongelmia tai esimerkiksi sitten ympäristö ei pysty ratkaisemaan niitä rajat ylittäviä ongelmia, niin silloin se on ongelma. Et politiikka ei ole rikki, mutta sitä varmaan pitää säätää näihin nykyajan tarpeisiin, ja se vaatii jonkun verran kyllä mun mielestä palaamista niihin ensi vanhoihin metodeihin. Eli elektroniset härpäkkeet eivät automaattisesti lisää luottamusta? Ei, valitettavasti. Joo, olen samaa mieltä jälleen kerran Antonin kanssa tästä asiasta. Kun sanon tämän, niin en tarkoita sitä, että olisin jotenkin sosiaalista mediaa vastaan. Se on tuonut aivan valtavasti todella mahtavia asioita, mutta samaan aikaan on niin, että me kaikki sekä Suomessa että maailmalla niin kuin ollaan vielä vähän totuttelemassa siihen tavallaan verkottuneeseen maailmaan ja keskusteluun. Täytyy muistaa, että sosiaalinen media eroaa tästä perinteisestä massamediasta täysin fundamentaalisella tavalla siinä mielessä nimenomaan tämän sosiaalisen aspektin takia. On tutkittu, että kun ihminen lukee sanomalehteä tai katsoo jotain televisio-uutisia, niin se aktivoi niin kuin tiettyjä aivoalueita, ja kun hän lukee samoja uutisia tai samoja sisältöjä sosiaalisesta mediasta niin, että hän näkee, että no niin, Anton on nyt tykännyt tästä mun jutusta ja joku muu on reagoinut siihen jollain tavalla, niin se aktivoi täysin eri aivoalueita, jotka ovat samoja aivoalueita, jotka aktivoituu tämmöisessä normaalissa keskustelussa tai niin kuin todellisessa sosiaalisessa kanssakäymisessä. Ja tämä saa myös ihmiset käyttäytymään eri tavalla tämän niin kuin kaikissa näissä kommenttinettipalstoilla ja muuta. Ja se niin kuin kärjistää sitä, koska on aina, kaikki tiedetään, että on paljon helpompaa lähettää ilkeitä viestejä, kun olla niin kuin ikävä niin sanotusti päin naamaa. Mutta sitten täytyy myös muistaa, että kyllä ainakin Suomessa vielä on erittäin sivistynyt keskusteluilmapiiri, että just tuossa yksi kollega tuolla Brysselissä valitteli sitä, että kun hänellä oli niin kauhea viikko, kun hänellä oli kaksi Euroopan parlamentin jäsentä huutanut päin naamaa tällä viikolla, että ehkä tähän on vielä matkaa, mutta että ehkä näillä ajatuksilla. Niin, siis kyllähän se koulutus ja sivistys on niitä parhaita takeita sille, että se politiikka ei ainakaan hajoa enempää kuin mitä nyt on nähty, koska kyllä mä sanoisin näin, että sellaisesta tietynlaisesta tietämättömyydestä ja
tosiaan siitä helppojen ratkaisuiden janoamisesta niin ikään kuin irti pääsemiseen on paras keino kuitenkin se tieto ja se ymmärrys ja se ikään kuin kriittinen kuluttajuus niitä helppoja ratkaisuja tarjoaja kohtaan, että onko se ihan oikeasti näin, mitä sitten, jos tehdään näin, niin mikä se seuraava askel on. Et kyllähän meidän niin kuin kansanvaltainen järjestelmä nojaa sen varaan, että meillä on sellaiset kansalaiset, jotka kykenevät niin kuin aidosti itseään hallitsemaan ja johtamaan ja myöskin niin kuin päätöksentekijöitä valitsemaan sen perusteella. Ja jos tämä niin kuin ketju ei toimi, niin ja tosiaan tämä sosiaalinen media ja kaikki tämä, mitä me niin kuin tätä infoähkyä tavallaan eletään, niin jos ei ole sitä niin kuin kykyä erotella niin kuin oikeaa ja väärää tietoa, niin joudutaan sellaiseen manipulatiiviseen tilanteeseen, jossa sitten aletaan jo lähestymään sitä hetkeä, että meidän niin kuin järjestelmä ei toimi. Mutta toistaiseksi sanoisin, että se, että meillä on niin vahva tämä kansansivistyksen perinne niin vasemmalla kuin oikealla, ja se on aika niin kuin iso osa tätä meidän kansallista identiteettiä, niin se myöskin pitää niin kuin tätä politiikkaa jollain tavalla kunnossa näistä haasteista huolimatta. Siirrytään seuraavaksi demokratiasta ja kansanvallasta toiseen teemaan, joka on tänään ollut hyvin esillä, eli sosiaalidemokraattisen puolueen rooliin tässä meidän yhteiskunnassamme. Ja viimeisen 100 vuoden aikanahan se kirkas tehtävä ja punainen lanka meillä tässä työssä poliittisessa päätöksenteossa on ollut hyvinvointiyhteiskunnan rakentaminen ja myöskin sen ylläpitäminen ja päivittäminen muuttuvassa maailmassa. Mikä teidän panelistien mielestänne on SDP:n tärkein tehtävä tässä ajassa, kun katsotte tuonne tuleville vuosikymmenille ja jopa sille seuraavalle vuosisadalle? Mä yritin tuossa kesällä lukea Pääomaa, Partakallen kirjaa, ja oli kyllä aika vaikeeta, täytyy sanoa, että olen siis ensimmäistä osaa, en ole vielä saanut luettua, ja oli aika vaikeeta. Ja sitten kun ajattelee kuitenkin se, että millainen vaikutus maailman historiaan sillä kirjalla ja sillä ajattelulla on ollut, että jotainhan se on niin kuin tarjonnut sellaisessa maailmassa, jossa tämän työväenluokan talonpoikien ikään kuin kyky osallistua, lukea ylipäänsä on ollut niin kuin ihan eri kuin se on tänä päivänä. Ja siitä huolimatta siellä on ollut jotain sellaista, joka on puhutellut niitä ihmisiä. Ja kyllä mä sanoisin, että se on se tietynlainen niin kuin toivon viesti siitä paremmasta tulevaisuudesta, joka on puhutellut niitä ihmisiä, ja suuri osa, väitän, niistä ihmisistä, jotka ovat tavallaan niiden lippujen taakse menneet, niin eivät ole sitä kirjaa lukeneet, mutta sen ajattelun ovat allekirjoittaneet. Ja kyllä mä sanon, että se meidän niin kuin tulevaisuustehtävä on myöskin tästä eteenpäin se, että se perusteltu toivo, että meihin voit luottaa siitä, että se huominen on parempi kuin se tämä päivä. Et sieltä tulee sieltä edistyksestä ja siitä ikään kuin luottamuksesta sitä parempaa tulevaista kohtaan, niin se meidän tehtävä myöskin seuraat 100 vuotta. Näen tämän asian itse niin, että sosiaalidemokratia on niin kuin syntynyt vastaamaan niin kuin tämän teollisen vallankumouksen ja teollisen yhteiskunnan negatiivisiin lieveilmiöihin ja lieventämään niitä negatiivisia sivuvaikutuksia, mitä tällä niin kuin valtavalla yhteiskunnallisella murroksella on ollut. Nyt sitten kun katsotaan, niin Suomihan ei enää ole pääosin sillä lailla ja yhä vähenemissä määrin on niin kuin teollinen yhteiskunta, vaan aletaan olla jälkiteollisessa ajassa, digitalisoituvassa ajassa, globalisoituvassa ajassa, jossa sitten myös työ ja kaikki yhteiskunnan sektorit muuttuu. Ja ne tuottaa myös tämä uusi
murros, joka nyt on käsillä ja tapahtumassa ja vielä edessä, niin se tuottaa erilaisia negatiivisia lieveilmiöitä kuin se edellinen murros niin sanotusti yhteiskunnassa. Ja minusta jos SDP ja jos sosiaalidemokratia pystyy niin kuin ymmärtämään nämä muutokset, mitä on käsillä, ja vastaamaan yhtä lailla niiden negatiivisiin lieveilmiöihin, niin silloin meillä on voittava resepti ja oikea resepti käsissämme. Mutta se vaatii, kuten sanoit, niin tällaisen analyysin tekeminen siitä muutoksesta, mikä on käsillä, se vaatii aivan valtavasti ideologista ja ajatuksellista ja jopa niin kuin filosofista työtä. Uskon, että SDPn tehtävä on niin kuin tehdä tätä työtä ja sitä kautta sitten löytää vastaukset näihin negatiivisiin lieveilmiöihin. Yksi näistä voisi esimerkkinä olla, lyhyesti sanon, niin esimerkiksi liittyy tähän koulutukseen, minkä Mikkokin aikaisemmassa puheenvuorossaan nosti. Nyt on selvästi nähtävissä, tiedetään jo, että lähivuosikymmeninä tärkeimpiä työelämään ja työhön vaikuttavia asioita on digitalisaatio, mutta ennen kaikkea robotisaatio ja tekoäly. Nyt sitten jos ajatellaan, että miten näiden voimien tullessa työmarkkinoille, niin miten siellä pärjätään ja miten suomalaiset ihmiset tai ihmiset kaikkialla maailmassa voi pärjätä, niin se vaatii sen koulutuksen muutosta. On jo nyt nähtävissä, että on tiettyjä asioita, joita se tekoäly tai robotisaatio ei voi korvata. Näitä on kolme, niin kun, joissa tutkijat ovat tällä hetkellä aika yksimielisiä, jotka ovat luovuus, kriittinen ajattelu ja empatia on niin kuin tällaisia ilmiöitä, joita ei voi robotisoida, ainakaan se ei ole tällä hetkellä näköpiirissä. Ja kun me mietitään, että miten uudistetaan vaikka koulutusta, niin minusta pitäisi mennä hyvin syvälle niin kuin tähän ajatteluun, että miten voidaan antaa näitä taitoja, jotka sitten kymmenien vuosien kuluessa ovat itse asiassa hyvinkin relevantteja, kun mennään siihen robotisoituvaan ja tekoälyistyvään yhteiskuntaan, joka nyt näyttäisi olevan niin kuin edessä. Mä palaan vielä siihen äskeiseen juttuun siitä politiikan rikki olemisesta, niin jos joku asia on rikki, niin sittenhän pitäisi olla määritelty se, että minkälainen se on silloin, kun se on ehjä. Minkälainen on ehjä politiikka. Ja tähän nyt ehkä tähän niin kuin meidän tehtäväämme liittyen myös, niin se, että jos alati viihteellistyvässä maailmassa, jossa on niin kuin mahdoton määrä erilaisia palveluita Netflixeistä ja niin edelleen, ja joka paikasta sä voit niin kuin jatkuvasti just sitä sen tyyppistä kuin itse haluaa, niin hakea. Niin jos politiikka pyrkii kilpailemaan sillä, että se on viihdettä, niin siinähän se voi onnistua, mutta sitten se samalla menee rikki siltä osalta, että sen pitäisi olla yhteiskunnallista päätöksentekoa, joka johtaa aidosti niin kuin parempaan tulevaisuuteen ja ihmisille johonkin positiivisiin. Eli se on niin kuin, mä sanoisin näin, että sellainen politiikka, joka on hirvittävää jännittävää, se saattaa olla kiinnostavaa, mutta silloin todennäköisesti jotain on pahasti vialla. Se on semmoista viihdettä, mitä pelataan niin kuin venäläisellä ruletilla, koska se vaikuttaa jonkun ihmisen tulevaisuuden elinehtoihin ja muuhun potentiaalisesti tosi negatiivisesti. Eli siinä niin kuin se, mistä meidän pitää kuitenkin todennäköisesti pitää kiinni, on se, että, tai pitää kiinni, on se, että politiikka on yhteisten asioiden hoitamista, niin kuin usein sanotaan, ja se ei parhaimmillaan ole itse asiassa mitään niin kuin kauhean jännittävää. Sen ei pidä olla kauhean jännittävää. Ja tietysti kiitos teille kaikille siitä, että koko tämmöisen lauantai-päivän olette käyttäneet näiden ei niin jännittävien, mutta äärimmäisen tärkeiden asioiden parissa täällä. Eli se kertoo siitä, että kyllä myös mulle kuin action-leffoille on kysyntää. Kiitos. Ihan lopuksi, ennen kuin otetaan pari yleisökysymystä, niin otetaan tällainen leikkimielinen aikamatka 100 vuoden päähän. Teidät kaikki on silloin kloonattu tekoälyn avulla. Te olette Helsingin työväentalolla puhumassa juhlaseminaarissa. Mitkä ongelmat haluaisitte, että SDP voi tuolloin ylpeästi sanoa 100 vuoden päästä ratkaisseensa? Tämä kuulostaa hyvältä, tämä kloonaus kyllä. Tämä tuo ihan uudella tavalla työtunteja päivään, mutta, tai ehkä se klooni sitten nukkuu. Mutta mitkä asiat? Meillä oli tuossa lounaalla keskustelua tästä Kalevi Sorsan infokratiapuheesta, ja mulle tuli, että kun media käyttää entistä enemmän valtaa yhteiskunnassa, niin nyt sitten oli tämmöinen toinen käsite, joka tuli mieleen kuin infosfääri, mihin on siirrytty.
eli kaikesta, niin kuin Tuulia tuossa jo viittasi, niin on tullut digitaalista ja jatkuvasti enenevässä määrin meidän monen oleminen ja eläminen, vaikka nyt yhä säilymme tämmöisinä, niin sitten se siirtyy sinne verkkoihin ja siellä tehtävään työhön. Ja jos katsotaan sitä, että Ranskan vallankumouksesta muutaman kymmenen vuoden jälkeen, niin sinä aikana syntyi uusia sanoja maailmaa, ja niitä oli semmoisia kuin teollisuus, kapitalismi, proletariaatti, lakko, sosialismi, aristokratia, liberaali, konservatiivi, kansallisuus, tieteilijä, insinööri, talouskriisi, tilasto, journalismi, ideologia. Niin kuin hyvin lyhyessä historiallisessa ajassa tuli kaikkea tämmöistä, mikä on meille nykyään itsestään selvää. Niin todennäköisesti tästä eteenpäin hyvin lyhyessä ajassa tulee kaikkea sellaista, mistä me ei tiedetä, mitä ne kaikki asiat edes tarkoittaa, kun me pystytty määrittelemään niitä. Ja sen niin kuin tulevaisuuden osalta, että siinä niin kuin sähköisessä maailmassa, mä en nyt mene näihin ympäristöjuttuihin, vaikka ne olisi hirveän tärkeitä, mä säästäisin jollekin muulle, niin kun Jes Mikko ottaa sen, että kun tämä kaikki koostuu koodista, se rakennelma, mikä tuolla verkossa on, samalla tavalla kuin meidän fyysinen todellisuus on tässä, on niin kuin vaneria ja kiveä ja tämmöistä näin, niin se on koodia. Ja sen koodin joku määrittelee, sen joku sinne kirjoittaa, se on ykköstä ja nollaa. Ja siitähän tulee sitten sen todellisuuden rajat, ja itse asiassa sen todellisuuden lait on myös kirjoitettu siihen koodiin. Ja jos se koodi on täysin niin kuin yksityisen sektorin tai jonkun yksityisen toimijan tekemään, niin silloinhan se on kaikki kirjoittanut myös sen maailman lainalaisuudet. Jos meidän elämästä puolet on siinä, niin se on minusta aika mielenkiintoinen juttu, että olemmeko me pystyneet kontrolloimaan, säätelemään ja tekemään siitäkin todellisuudesta sellaisen, että se on ihmisille parempi ja siellä, niin kuin, siellä tapahtuvat rikkeet esimerkiksi, niin niistä aidosti rangaistaan. Niin mä toivoisin, että tämmöiseen haasteeseen me on pystytty vastaamaan. Sanoisin, ehkä haluaisin kuitenkin tässä mennä takaisin tähän meidän peruskäsitteeseen, eli vapauteen. Ja sitä kun ajattelee, niin kun puhutaan vapaudesta niin kun sosiaalidemokratian tavoitteena, niin siinähän tavoitellaan tällaista niin kun yksilön niin kun, sekä tietysti vapautta niin kun taloudellisesta sorrosta, mutta myös niin kun vapautta jostakin tällaisesta niin kun henkisestä taantumuksesta, jos näin voidaan sanoa. Niin haluaisin ajatella, että 100 vuoden päästä me olisimme saavuttaneet vapauden nimenomaan sellaisesta henkisestä sorosta, ja se voi saada vielä uusia muotoja, että jos se joskus on ollut vaikka niin kuin, tämmöistä vahvaa naisia alistavaa konservatiivista kulttuuria, niin tänä päivänä se voi olla vaikka valeuutisia ja digitaalisen lukutaidon puutetta, joka tosiasiallisesti vähentää ihmisten niin kuin käytettävissä olevia mahdollisuuksia niin kuin ymmärtää maailmaa, niin sanoisin, että vapaus tällaisesta uudenlaisesta niin kuin henkisestä sorrosta, jos näin saa sanoa, kun tässä historiallisessa seminaarissa ollaan. Joo, mä tosiaan viittasin siinä ympäristöpohdassa, että mua on muutamia vuosia ärsyttänyt se, että kun aina syksyisin tulee joku asiantuntija, joka toteaa telkkarissa, että kuinka paljon mustikkaa jää metsään poimimatta ja kuinka suuri kansantaloudellinen menetys siitä koituu. Ja sit mietin, että sitä mustikka on siellä kasvanut siellä metsässä miljoonia vuosia ennen kuin tällä läntillä on ihmisiä kävellyt. Ja sitten jos miettii niitä luonnon monimuotoisuuden ikään kuin haasteita, joita me omalla toiminnallamme tällä hetkellä tuotamme tälle yhteiselle koodille, joka on vuosimiljoonien aikana rakentunut, ja ollaan menettämässä jotain sellaista ainutkertaista, jota ei sitten enää niin kuin ainakaan meidän omalla teknologialla tämänhetkisellä tietämyksellä voida palauttaa, niin olisi hirvittävän hienoa silloin 100 vuoden päästä olla sellaisessa tilanteessa, voi todeta, että me olimme niin kuin osana ratkaisemassa sitä, että meillä on edelleen sellainen monimuotoinen luonto, meillä on sellaista elämää, joka ei jatkuvasti ole henkitoreissaan sen takia, että me ei osaa tätä omaa kulutustamme ja omaa toimintaamme tällä pallolla asettaa niihin luonnon kantokyvyn rajoihin. Tämä on niin kuin iso missio, tässä on ihan hirveästi tosiaan niin kuin näitä vuosia käytettävissä.
vaan että ratkaisuja pitää ruveta löytämään. Ajattelin jo, että kun Mikko aloitti vastauksensa sillä, että tällä hetkellä metsiin jää miljoonia mustikkoja poimimatta, niin se meidän 100 vuoden päästä toteuttama asia on se, että enää siellä ei ole niitä mustikkoja, vaan kaikki on ymmärretty poimia talteen parempaan käyttöön. Mutta mennään mustikoista yleisökysymyksiin, ja nyt olisi mahdollisuus muutamaan yleisökysymykseen meidän panelisteillemme tänne eteen, ja kysymyksen saa kättä nostamalla, kun haluaisi esittää. No niin, sieltä takaa ensimmäinen kysymys. Ja voitaisiin toimia niin, että otetaan nyt muutama kysymys tästä alta ja sitten he vastaavat. Ja kertokaa aina nimi ja mistä tulette ennen kuin kysytte. Olli Ojala Porvoosta, Frod Borgo. 50 vuotta tulee ensi vuonna siitä, kun puolue hyväksyi ensimmäisen ympäristöohjelmansa. Se oli ylipäänsä ensimmäinen puolueen ympäristöohjelma koko Suomessa. Olisi kiva, jos voitaisiin palata niihin asetteluihin. Äskeinen puheenvuoro siellä oli oikein hyvä minusta, mutta ei me voida 100 vuotta kuluttaa siihen. Sitten toinen asia, jos minä esittäisin sen, jos saan ääneni toimimaan. 100 vuotta sitten suunnilleen tehtiin Marseljesista semmoinen suomennos, sehän oli työväenliikkeen laulu Suomessa, jossa laulettiin, että ja pahin vihollinen meille on kansan tietämättömyys. Kiitos. Kiitos. Ja sieltä eturivistä tai suhteellisen edestä näyttäisi olevan toinen yleisökysymys. Älkää pelätkö, ei tarvitse laulaa. Mutta saa, jos haluaa. Joo, kun silloinpa mulla oli viitonen aina laulu, ja mä lauloin Oolannin sotaa laulukokeessa, ja opettaja kahden lauseen jälkeen sanoi, että lopeta äkkiä. Niin tuosta kun Antoni puhui tästä tuloerohommasta ja muusta, miten kovasti tässä maailmassa se syrjäyttää ihmisiä, niin, ja sanoit, että Financial Timesissa ja muissa, mitä mäkin olen lukenut, niin hienosti ollaan huolestuneita, niin onhan tässä yllätys. Nordea on niin kuin aika oikeistoisaan pidetty pääekonomisti Aki Kangasarjuha näki nyt, että se on äärimmäisen suuri huoli, ja tuloerot on liikaa kasvanut, ja hän totesi, että markkinatalous pitää pelastaa kapitalismilta alkaen USAsta. Hänellä oli vähän samoja näkemyksiä, mitä mekin ollaan pohdittu. Niin kun mun mielestä olisi tietenkin se lähtökohta, että se pelastaminen olisi sitä, että maailmassa tuotettaisiin tavaroita ja palveluita reiluilla pelisäännöillä, reilulla oikeudenmukaisella veropolitiikalla joka maassa. No siinähän me tarvittaisiin EUta. Mutta entäs nyt, kun EU on rapautuva sisäisesti, että kun sen pitäisi olla maailmankaupan pelisääntöihin niin kun sovitulla tavalla rehellisesti vaikuttava, niin miten me nyt teemme, kun EUhan ei pysty näissä merkittävissä oikein tekemään päätöksiä, kun sisäiset arvot ovat, ajatellaan Unkaria, Puolaa, se Italiakin on tosi sekaisin tällä hetkellä, hienosti Antoni sanoi, että mitä sieltä tulee, niin että mitä me voidaan tehdä, että nämä reilut pelisäännöt tulisivat, jotka voisivat oikeasti vaikuttaa tähän tuloeroihin eniten. Joo, kiitos. Olen Votekumpula. Olen toiminut muun muassa opetusministeriössä aikoinaan suunnittelijana ja niin edelleen, ja aikuisena tein tutkinnon. Mä halusin puuttua tähän, kun sanottiin, että miksi nuoret eivät ole kiinnostuneita tai ei tule mukaan tai niin edelleen. No mitä meidän media, mitä meidän nämä nimekkäät kertovat? Meillä on tullut nuorille hyvin monelle sellainen, että se olisi joku hyve, että minä en ole kiinnostunut politiikasta, minua ei kiinnosta tämmöiset asiat. Ja kun tätä isketään tarpeeksi kauan, minä sen siksi sanoin työni, olen opettajana sen huomannut, että silloin me alamme siihen myös uskomaan. Ja toisaalta, koska koulutin ulkolaisia, minut nimettiin kurdiksi, eli heillä on se, että siellä kokemukselle annetaan arvoa. Ja nyt meillä on tämä, kuulosti hyvältä sanonta, että saataisiin meidät vanhat ja teidät nuoret toimimaan yhdessä sen tulevaisuuden puolesta. Ja sen minä allekirjoitan hyvin mielelläni. Ja odottaisin siihen vastausta teille. Kiitos. Sitten vielä viimeinen yleisökysymys sieltä suunnasta ja panelistit voivat sitten näihin vastailla. Eli ympäristö, tuloerot ja nuorten asema ovat kiinnostaneet yleisöä nyt. Ritva Järvinen Ylöjärveltä, päivää. Tuulia Pitkäselle ihan tämmöinen kysymys, että kun sä nyt katsot tätä joukkoa, tätä ikäluokkaa, mikä täällä on, ja sä nuorena naisena siellä hoitat innostaa asioitin, niin
mitä ihan oikeasti konkreettista voitaisiin tehdä, että saadaan ne nuoret naiset, miksei miehekin, niin mukaan. Mutta kun naisissa on sitä voimaa, sitä potentiaalia ja etten sanoisi kirosanaa käyttämättä, että kovaa puhtia ja oikeasti sisua, niin mitä olisi nyt ihan fyysisesti ja konkreettisesti tehtävissä, että me saataisiin ne naiset liikkeelle? Se on meillä ihan oikeasti kaikilla varmasti huolena tämä asia. Niin sano ihan lyhyesti muutamalla sanalla, mitä voidaan oikeasti tehdä pitkin maakuntaa. No niin. Kiitos vielä viimeisestä tärkeästä kysymyksestä. Annetaan nyt panelisteille puheenvuorot ihan sieltä vaikka Mikosta alkaen. No joo, oikeastaan tämä ympäristö ja tuloerot ja tämä kysymys, että mitä voidaan tehdä, niin mä jotenkin niin kuin joskus kuulin tällaisen ikään kuin anekdootin, että siinä missä 100 vuotta sitten pääoma oli kansallista ja työväenliike oli kansainvälinen, niin tällä hetkellä eletään sellaista maailmanaikaa, jossa pääomat ovat kansainvälisiä, ylikansallisia ja työväenliikkeet mitä suurimmassa määrin kansallisia. Ja jos näin jatkuu, niin emme kyllä näitä niin kuin isoja globaalin talousjärjestelmän, kapitalismin ikään kuin ongelmia voida ratkaista, että kyllä niin kuin työväenliikkeen ja ylipäänsä demokraattisen järjestelmän pitää niin kuin ottaa askeleita kohti ylikansallista tasoa, jotta me voidaan luoda sitten sellaista globaalia kehikkoa, jossa demokratialla ihmisillä ja ylipäänsä demokraattisella päätöksenteolla on jotain merkitystä. Et muuten en jaksa uskoa siihen, että rajojen kehikkojen sisällä pysymällä me voidaan ratkaista itse asiassa montaakaan näistä isoista globaaleista haasteista. Kiitos. Jos sallitte, niin käytän oman aikani vastaamalla nimenomaan tähän minulle suunnattuun kysymykseen, koska tämä on myös minulle itse asiassa poliittisesti yksi kaikkein tärkeimpiä aiheita, miten puhutellaan nuoria naisia. Nuoret naisethan on niin kuin aliedustettuimpia ryhmiä yhteiskunnassa. Tällä hetkellä varsinkin europarlamentissa ei ole, ainakaan SD:ssä ei ole yhtään nuorta naista, 200 hengen demariryhmässä. Ja heikolta se täällä Suomessakin näyttää. Muistaakseni koko eduskunnassa oli alle 30 naisia viime vaalien jälkeen. Olisiko niitä ollut 3? Ja sitten kuntapoliitikkojen keskuudestakin on jossain kohtaa, muistan sellaiset, ehdokkaista alle 3-5 naisia on jotakin 2%. Siis on aivan käsittämättömän vähän suhteessa siihen, että niin kuin esimerkiksi äänestysikäisistä Suomessa 18-35-vuotiaat naiset muodostaa suurin piirtein 10% äänioikeutetuista. Niin ensinnäkin, kun puhutaan siitä, että pitäisi jotain ryhmää edistää, niin haluan muistaa sen, että kun puhun, että nuoria naisia pitää nostaa, niin en tarkoita, että heitä pitää olla enemmän kuin heitä on vaikka väestössä keskimäärin, vaan sen verran kuin mitä on myös äänestäjäkunnassa, ja sen takia on niin kuin nähtävissä, että se aliedustus on niin kuin tosi paha, vaikka Suomessa ollaan hirveän ylpeitä siitä, että me ollaan niin kuin tämmöinen niin kuin naisten asioiden niin kuin yhteiskunta. Ja niihin konkreettisiin keinoihin, niin se on niinku yhdistelmä minusta, se on yhdistelmä asioita ja kanavia. Eli täytyy ensin olla ne asiasisällöt kunnossa, meidän täytyy puhua niistä asioista, jotka poliittisesti vaikuttaa nuorten naisten asemaan yhteiskunnassa ja niiden elämässä, mikä parantaa heidän elämänlaatuaan. Tästä on nyt menty parempaan suuntaan. Olin tosi ylpeä, kun sain niinku itse olla sihteerinä siinä työryhmässä, joka viime vuonna teki uuden perhevapaamallin. Ja muistan, kun olen itse liittynyt nuorisoliittoon lähes 10 vuotta sitten, niin silloin oltiin tosi kaukana siitä, että oltaisiin voitu sanoa, että puolueen linja on niin kuin 50-50, että perhevapaat pitää jakaa. Ja nythän se on nyt näin, että siinä on samankokoiset jaksot isälle ja äidille ja sitten vielä yksi jakso, jonka voi jakaa. Ja siinä on niin kuin tehty valtavaa edistystä. Mutta mun mielestä tämmöiset niin kuin konkreettiset esimerkiksi perhevapaat, palkkatasa-arvo, niin kuin nämä on kaikki meidän kysymyksiä, johon sosiaalidemokraatit pystyy oikeasti vastaamaan, koska meidän talouspolitiikka tukee sitä. Vihreät puhuu nuorille naisille, mutta he eivät talouspoliittisesti, ainakaan minä en ole vielä nähnyt sellaisia talouspoliittisia esityksiä, jotka oikeasti muuttaisivat sitä nuorten naisten taloudellista asemaa, koska siinä puhutaan ennen kaikkea palveluista. Ja sitten oikeastaan myös tavallaan, jos nyt laajasti ajatellaan vaikka nyt nuorisokäsitystä, niin jo minun ikäiseni naiset
on täytin juuri 27, niin alkaa jo itse asiassa aika pian tulee semmoinen niin kuin tuplataakka, että on omia lapsia, mutta sitten on omat vanhemmat, jotka sitten aina yleensä sitten enemmän kaatuu niin kuin tyttärien huolettavaksi niin siinä mielessä myös sitten tavallaan ikääntyneiden ihmisten palveluista huolehtiminen on itse asiassa myös nuorten naisten elämään tosi voimakkaasti vaikuttava poliittinen kysymys. Meidän täytyy olla tämä politiikka kunnossa ja meidän pitää seistä sen takana, että se ei saa olla sellainen kakkosprioriteetti, että sitten kun mennään hallitukseen, niin sitten siihen ei olekaan rahaa, koska pitää tehdä jotain muuta. Niin tämä on yksi, ja sitten toinen on sit ne kanavat. Niin kun ne kanavat on kaikkein tärkein asia, meidän pitää puhua pelkästään sosiaalisessa mediassa. Niin kuin mun ikäiset ihmiset ei käytä mitään muita kanavia, ne ei ole Hakaniemen torilla ikinä, paitsi niin kun, ehkä jos kerran vuodessa kävelevät siitä läpi, silloin ei ole demareiden telttaa siinä, pitää olla sosiaalisessa mediassa ja näissä niin kun on-demand-palveluissa ja siellä, missä he viettävät niin kun aikaansa. Ja se ei ole niin kun vaikea löytää, jos halutaan, niin anteeksi, että se kesti pitkään, mutta nyt jotenkin innostuin tästä, niin näillä resepteillä menisin eteenpäin. Ei tarvittu pyydellä anteeksi. Hyvää Tuulia on, hienoa. Tuulia on innostunut, eli keskustelu jatkuu tämänkin jälkeen vielä. Mun täytyy myöntää, että mä en ole lukenut sitä 50 vuotta vanhaa ympäristöohjelmaa. Mä en tiedä, onko Mikko tutustunut siihen, mutta meidän täytyy nyt tehdä peilaus siitä, että ensi kevään ohjelmat, onko sieltä paljon semmoista, mikä on vielä toteuttamatta. Forssa-ohjelmasta ainakin se 8 tunnin työpäivä on, koska ne tuntuvat venyvän nykyään pidemmiksi. Tuosta politiikan arvostuksesta. Se on ihan totta. Se on erikoista, että siitä on tullut niin kuin ylpeilyn aihe, että en tiedä eikä minua kiinnosta, mutta musta tuntuu, että se on muuttumassa. Ihmiset näkee, että politiikalla on entistä enemmän merkitystä, koska sen täytyy hoitaa näitä isoja asioita ja ongelmia. Ja siitä niin kuin valitettavana esimerkkinä on esimerkiksi tämä ympäristökatastrofi, ilmastonmuutos, jossa ihmiset näkee, että ei ole muuta mahdollisuutta kuin se, että täytyy tehdä yhdessä jotain. Ja siitä mennään ehkä tähän EU-kysymykseen, että eurobarometrissahan näkee sen selkeästi, että minusta niin kuin kansalaiset Euroopassa on keskimäärin paljon fiksumpia kuin niiden hallitukset. He näkevät, että rajoja ylittäviä ongelmia, kuten turvallisuusongelmia, terrorismia tai sitten tätä ilmastonmuutosta ja ympäristötuhoa, niin niitä voidaan hoitaa vaan tämmöisillä rajat ylittävillä järjestelyillä, kuten sitten Euroopan unioni. Ja ehkä jonakin päivänä vielä erittäin hyvin toimivalla YK:lla tai jollakin vastaavalla järjestelmällä. Mutta tämä on mun mielestä semmoinen, että niin usein kun näille naureskellaan, niin kuin Mikko tuossa sanoi, että kyllä sen työväenliikkeen täytyy olla aidosti kansainvälinen, kun pääomatkin sitä kansainvälisiä ovat, muuten tämä ei toimi. Ja siihen samalla sitten, kun me uskotaan siihen, että rajat ylittävillä järjestelyillä ja ihmisten yhteistyöllä, niin tämän maan sisällä kuin sen yli, niin voidaan tehdä, niin pitää jollakin tavalla keksiä uudelleen tämä, nyt kun itsenäisyyspäivän jälkeistä aikaa tässä ollaan, niin tämä semmoinen niin kuin positiivinen kansallistunne ja se, että mistä ihmiset löytävät sitten sen sellaisen niin kuin ylpeyden siihen arkipäiväänsä. Tämä tilaisuus alkoi tuolla Pomp and Circumstancella Elgarilla, ja siitähän, jos joskus olette katsonut Promsia, eli brittien tämmöistä tilaisuutta, jossa he tästä tämän marssin se trio-teema, niin lauletaan nimellä Land of Hope and Glory, ja semmoista niin kuin energian määrää, kuin mitä siinä on, niin hyvin harvoin mistään löytää. Eli kyllä tässä niin kuin kansallisuudessa ja niissä omassa maassa ja sen kulttuurissa on niin kuin ihan valtavan paljon semmoista, mistä voisi ammentaa, mutta nimenomaan semmoisella positiivisella tavalla, ja se meidän täytyy löytää uudelleen vastapainoksi sille kansainväliselle yhteistyölle. Sekin on mun mielestä meidän rooli. Mutta nyt, että viimeinen sana ei olisi tämmöistä sedän puhetta, niin toivoisin, että myös meidän erinomaiset juontajamme kommentoisivat vielä loppupuheenvuoroissaan, että mitä he tästä päivästä tai näistä keskusteluista vievät kotiinsa tai omaan toimintaansa tekemisensä, oli se sitten niin kuin uusmaalaista kuntapolitiikkaa tai koko nuorisoyhteistyöallianssin johtamista. Mutta kiitos. Eli teille viimeinen sana. Ole hyvä. Naiset ensin. No, täytyy sanoa, että mun mielestä kun täällä on puhuttu yhteiskunnan eheydestä ja siitä, että mikä on demokratian tulevaisuus ja miten
Miten mahdollistetaan se, että kaikki aidosti ovat mukana? Niin täytyy sanoa, että sukupuolten tasa-arvo ei ole mitenkään valmis. Ja sen takia naisten asema ja naisten oikeudet ja se, että miten esimerkiksi meidän työelämä voisi olla tasa-arvoinen. Meillähän on Suomessa tosi sukupuolittuneet työmarkkinat, joka johtaa siihen, että meillä on aika isoja palkkaeroja ja niin edelleen. Nämä on sellaisia asioita, mitä tässä on jonkun verran sivuttu, mutta joista olisin ehkä suonut keskustelemaan vieläkin enemmän, joten toivottavasti jatkoilla näistä jatketaan näistä teemoista. Tästä onkin hyvä jatkaa. Itse nostaisin ehkä tämän nimenomaan sukupolvien välisen yhteistyön ja sen sukupolvien välisen sopimuksen, jota tarvitaan tässä maassa, niin kuin tässä on aina ennenkin Suomessa osattu sen varaan asioita rakentaa. Että tässä tilaisuudessa on ollut erittäin hienoa nähdä se, että sekä yleisössä että alustajissa on ollut valtavan laajasti edustettuna eri sukupolvien edustajia. Kun me nämä ikäluokat saamme yhteen näiden yhteisten hyvien tavoitteiden taakse, joita tässäkin paneelissa on nostettu esiin, niin uskon, että meillä on erittäin valoisa nousujohteinen tulevaisuus, joka tietysti alkaa ensi keväänä eduskuntavaalivoitosta, jonka sosiaalidemokraatit takaavat tälle maalle. Minä kiitän omasta puolestani panelisteja, myöskin kaikkia yleisössä koko päivän osallistuneita. Erittäin onnistunut tilaisuus ja annetaan vielä lopuksi isot aplodit meidän panelisteille ja kaikille päivän puhujille. Tosiaan, älkää ihan vielä lähtekö, kerron hieman jatkosta. Eli valtavan viisas yleisö, kiitos teille, kiitos puhujille minunkin puolesta. Kiitos tietysti Tradekalle ja Helsingin työväenyhdistykselle. Jatkot tämän seminaarin osalta luultavastikin siirtyvät juttutupaan, riippuu tietysti teistä. Mutta sen lisäksi 4:ltä alkaa Demarin orten seminaari Päästötön hyvinvointivaltio, jota olen saanut luvan tässä vähän sen mainostaa, koska olen sielläkin juontamassa. Mutta se alkaa tosiaan Tiedekulmassa 4:ltä ja puheenjohtaja Antti Rinteen lento saapuu Lissabonista juuri sellaiseen ajankohtaan, että hän ehtii sinne sitten paikalle fyysisesti. Eli nähdään joko siellä tai sitten jatkakaa näitä hyviä keskusteluja juttutuvassa. Kiitos teille.